No niin. Tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin osaat tietää, jäsenet varsinkin, olen hehkuttanut tätä asiaa nyt jo pidemmän aikaa jäsenvideoillani. Taisin mainita myös livessä, mutta olen menossa Thaimaahan joulu- sekä tammikuuksi kokonaan. Jotenka nyt on aika aloittaa jotain pientä Thai tyylistä ruoanlaittoa. Aloitetaan kevyesti. Thaimaassa tutustutaan sitten enemmänkin ruokiin ja varmaan tehdään myös itse thai-tyylistä ruokaa. Ehkä käydään jollain ruokakurssilla Thaimaassa. Mutta siitä lisää myöhemmin ja jos haluat kuulla enemmän tästä reisusta, niin liity jäseneksi. Sieltä tulee myös paljon jäsenpäivitystä 2 kuukauden ajalta. Mutta se on asia erikseen. Nyt mä kävin vähän kalalla. Tuli hyvin ahventa jigauksella. Mulla on tossa 8 ihan hyvän kokoista ahventa. Ja niistä tehdään ihan ensimmäisenä kalaliemi, ollaan tehty aiemminkin. Resepti löytyy tästä alta. Voit toki käyttää muutakin kalaa kuin ahventa, mutta ahven on omasta mielestä erittäin hyvä kala tähän ja se on mukava, kun sitä on helppo kalastaa itse. Sitten tehdään tämmönen retkurry kookos keitto. Ja nyt semmonen huomio, että sun ei missään nimessä tarvitse käyttää nimenomaan kalaa tähän, vaan voit myös käyttää ihan mitä vaan muuta lihaa tai brodea, possua, nautaa, tofua. Kanaa. Aivan taatusti tulee hyvä tästä keitosta myös niillä ainesosilla. Mutta tänään käytetään kalaa, kun mulla nyt sitä sattuu olemaan. Sitten sen lisäksi mulla on myös muutama tämmönen jättikatkarapu. Ne tulee vähän niin kuin enemmän koristeluun, mutta mä näytän sitten videon lopussa, että miten tämmöistä pankojauhoista saa hienon jättikatkarapu tempura-tyylisen meiningin siihen päälle. Antaa ehdottomasti lisämakua ja tulee kaunis viimeistelyaterialle. Mä kalastin nämä ahvenet 3 päivää sitten. Oon tietenkin verestänyt nämä ja sitten mä pistin nämä pakkaseen, kun mä en ollut oikein varma, että minä päivänä mä teen tän liemen ja keiton. Nyt ne on ollut 48 tuntia pakkasessa ja semmonen huomio, että jos sä pidät 48 tuntia fisua pakkasessa, niin se on sitten ihan turvallista tehdä vaikka sashimia tai sushia syödä raakana sitä, varsinkin merikala. Mut nää tässä pikkasen sulaa tällä väliin ja nyt aletaan valmistelemaan tätä liemen kasvispuolta. Eli samalla kun mä teen, niin mä sitten esittelen, että mitä meillä on täällä. Eli ihan ensimmäisenä purjo ja tähän liemeen tullaan käyttämään nämä vihreät osat. Eli tosta vaan poikki. Nää tulee sitten itse keittoon nämä vaaleammat osat. 2 porkkanaa, pari salottisipulia, 1 tämmönen iso makea sipuli ja 1 valkosipulin kynsi. Eli sitten vaan lähdetään suorittamaan. Aloitetaan vaikka näistä sipuleista. Tosta ja sitten valkosipulin kynsi pieneksi. Eikä tää on niin justiinsa. Tää liemi tullaan sitten siivilöimään myöhemmin, jotenka ei tarvi olla mitään superpientä palaa. Tosta salottisipuli ja 2 kappalein. Voit heittää myös kuorineen, jos haluat, mutta mä nyt tällä kertaa kuorineen. Tosta vaan tuommoista hyvää palaa. Sipuli puoliksi. Otetaan tosta isoimmat kuoret nyt pois ja ei haittaa, vaikka niitä vähän jää. Puoliksi muutama osa. Näin, porkkana. Tommosia paloja. Purjoo. Otetaan toi vähän oudun näköinen päätöstä veks. Näin. Ja nyt nämä kaikki ainesosat voi heittää suoraan jo kattilaan. Pistetään ne odottelee seuraavia steppejä. Sitten pistää hanskat käteen. Aletaan käsittelee ahvenia. Nää nyt on vielä vähän kohmeessa, mutta se ei oikeastaan haittaa. Musta tuntuu, että se voi olla ihan hyväkin, kun aletaan fileoimaan ahventa. Eli tosta vaan tonne vatsaevään alle veitsen kanssa. Fileausveitse. Viilto, tuolta toinen viilto tonne selkärankaan asti, tän kuulee kun se on siellä ja tuntee kääntö ja ei muuta kuin tällaisin työntäviä vetävin liikkein file vex. Ja mä oon saanut paljon palautetta, että tää mun ahvenen fileaus ei oo mitenkään hirveen mintis, mut ei sen tarvikaan olla, tää on harjoittelua, kukaan ei ole seppä syntyessään. Elikkä ottakaa vaan rohkeasti se ahven käsittely, älkääkä välittäkö muiden puheista. Tässä tullaan kuitenkin hyödyntää koko tää kala. Elikkä vaikka näyttäisi siltä, että tulee hukkaa, niin hukkaa ei todellisuudessa tule, koska kaikki osat käytetään liemeen. Sitten otetaan kidukset pois. Niitä ei kannata laittaa missään nimessä liemeen. Pää käytetään ehdottomasti. Sitten leikataan tää kylkiruotorivi, eli veitsellä vaan reippaasti tonne alle. Tehdään tommonen ikään kuin viilto toho, tai useampi viilto. Sitten voidaan toiselta puolelta napata tai koko kylkiruotorivi veks. Näin. Ja nääkin tullaan käyttää siinä liemessä, vaikka näissä on nyt vähän sitä niin sanottua hukkaa sitten. Sitten ei muuta kuin täältä pyrstöstä vaan fileausveitsen kanssa tonne alle. Ja liuuttaa. Siinä on lähes ruodoton file. Täällä keskellä on vielä tämmönen ruotorivi, minkä voi ottaa pois, ei ole pakko. Ei se juurikaan haittaa, mutta mä nyt otan nämä kaikki pois. Sitten tää voi heittää muutamaan osaan tätä fileä. Ja nyt siinä sulla on täysin ruodotonta ahven filettä, todella kaunista. Eli tällaisia paloja tulee 6 aina yhdestä ahvenesta, koosta riippuen vähän isompia ja jotain pienempiä. Sinne vaan astiaa ja nyt tehdään tää näille kaikille ahvenille. No niin, semmonen määrä fisua tuli sitten sieltä.
fileoitua. Ne menee meidän viimeiseen keitokseen. Siinä kalanroippeet, jotka tullaan sitten käyttää tuossa meidän liemessä. Eli sanotaanko näin, että taas tuli onnistumisia sekä epäonnistumisia. Nyt liesi päälle. Siellä meidän kasvikset jo odottaa. Sinne mukaan voita. Ja nyt annetaan tämän voin sulaa tänne kattilaa ja vähän aikaa pyöritellään meidän kasviksia täällä. Ja tässä kohtaa voi heittää jo vähän suolaa ineen. Musta pippuria. Mä heitän myös muutaman rosepippurin tonne. Tässä mulla on tämmösiä kuivattuja sieniä. Nää on tällaisia aasialaisia taikasieniä, mutta voit käyttää ihan mitä vaan sieniä. Mielellään ehkä tuoreena, mutta mulla on tässä nyt kuivattua rosmariinia, mitä mä heitän vähän tänne. Pikkusen sipulijauhetta. Ihan vähän valkosipulijauhetta, ei paljon. Mukavia tuoksuja leijuu jo täällä mun studiolla. Sitten nämä kalanroippeet. Pari minuuttia pyörittelyä. Ja sitten vaan kuumaa vettä päälle. Sillä, että kaikki ainekset peittyy tuolla vedellä. Ja kyllä se vaan niin on ainakin omasta mielestä, että valkoviini tekee hyvän kalakastikkeen. Eli käy ostaa joku vaikka pieni pullo sellaista viiniä, mitä itsekin juot. Avaa pullo. Tee makutesti. Oh yeah. Tää on vähän tämmönen makeenpuoleinen viini. Joku Bordeaux-viini, mutta mä nyt käytän sen kuitenkin tänne. Sehän voi olla ihan kivakin, jos se antaa pikkasen makeutta tuolla. Sinne vaan oman maun mukaan. Mä sanoisin, että vähintään semmonen 2 desiä ja sitten loput kokille. Tää oli 3,75 tää pullo ja mulle ei jäänyt ehkä kuin 7,5, eli taisi lipsahtaa 3 desiä. Sitten vaan odotellaan hetki. Ja nyt annetaan tämän liemen tässä kiehua ihan rauhassa semmonen 1,5 tuntia. Ja se 1,5 tuntia antaa hyvin aikaa meille keskittyä muihin askareisiin. Lähdetään katsoa mitä meillä on täällä. Eli nyt meillä on tämän purjon tämä vaalea osa, pari porkkanaa, palaa inkivääriä, sitruunaruohoa, salottisipulia, perunoita ja 1 valkosipulin kynsi. Eli nää on nyt näitä meidän oikean keiton aineksia. Eli tehdään vaikka porkkanoista tällaisia hauskoja viipaleita. Eli puolikas kierros ja sitten katki. Noin. Nää on nyt tämmösiä hauskan muotoisia ja kokoisia paloja, mitä on kiva sitten syödä, kun ne on vähän pehmentynyt. Purjon vaaleet osat, mä heitän sen vaan tästä tällaisena palasena. Näin. Oikein hyvää makua tulee meidän keittoon. Sitten inkivääri, kuoritaan se. Tähän on monia eri tapoja, mutta tällaisella veitsellä tää on ainakin helppoa kiertää vaan ympäri. Näin. Ja mä tykkään yleensä ostaa niin kuin nimenomaan tän muotoisia inkivääriä, mitkä on helppo sitten kuoria myös. Salottisipuli, kuoritaan. Heitän sen puoliksi ja sitten vaan tästä. Noin. Valkosipuli, kova pää pois, murskataan, siitä tulee tollasta ja sit vaan pieneksi. Näin. Sitten perunat voit kuoria, ei tarvi kuoria. Tosta puoliksi ja semmosia paloja kun itse haluat tehdä. Mun mielestä tämmöset on ihan hyviä syöntipaloja. Ja monesti keitoissa käytetään kiinteitä perunaa. Voit käyttää myös jauhasta perunaa, mut sit siitä tulee vähän enemmän semmoista paksuutta siihen keittoon samalla. Ja siinä kaikki meidän kasvikset valmiit. Anteeksi, sitruunaruoho meinas unohtua. Eli tosta toi kova pää pois. Sitten tätä voi vähän taputella tällain. Ja kun sitruunaruoho taputtelee tällain, niin näkee, että siitä tulee tämmönen juicy. Alkaa valua noita nesteitä täältä. Ja kun sä haistat tätä, aivan mahtavia aromeita tulee sieltä. Ja tää vaan semmoseks ihan superohueksi. Ja vaikka tän sitruunaruohon toinen pää onkin semmonen vähän puinen, niin kun se heittää tällaiseksi superpieneksi, niin mä en oo kyllä huomannut siitä mitään haittaa, varsinkin kun se lilluu sitten tuolla liemessä aika kauan. Ja tässä on meidän kasvikset sitten. Ja siellä pörisee edelleen meidän liemi. Ja nyt tää on noin vartti, niin sanotusti vapaa-aikaa. Näin, sitten on 1,5 tuntia mennyt. Siivillä joku astia, kalaliemi, siivilöidään.
Tosta vaan hienosti kaikki herkut tonne kuppiin. Ja siinä sulle tuli 2 litraa kalalientä. Voidaan maistaa tästä. Todella hyvää. Tähän ei ole mitenkään suolattua vielä, mutta se ei ole missään nimessä ongelma, koska suolaa voi lisätä aina siinä kohtaa, kun sä käytät tätä lientä. Eli nyt kun tää on 2 litraa, niin mä tuun tekemään tästä 4,5 litran liemipakettia. Pistän loput pakkaseen, mitä mä en tänään käytä, ja sit mulla on yhteensä 4 keittoon lientä. Todella kätevää. Eli tästä vaan 500 grammaa per pussi. Siinä on ensimmäinen. Näin, siinä on 3 lisäkeittoa vielä liemet. Ne menee pakkaseen. Ja sitten tää viimeinen 0,5 litraa käytetään tänään. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, me ollaan päästy erinomaiseen tilanteeseen. Meillä on kasvikset valmiina. Meillä on liemet valmiina. Meillä on kalat handussa. Nyt ei muuta kuin nautitaan prosessista ja tehdään keitto loppuun. Sitten vaan pata tulille. Tuosta tommonen hyvän nokaren voita ineen. Nyt kaikki nämä kasvikset perään. Pyöritellään näitä täällä muutama minuutti. Sinne vähän suolaa, pippuria, sipulijauhetta voi heittää, valkosipulijauhetta. Sitten tehdään vähän tähän sivuun tilaa. Otetaan meidän punainen kurrytahna. Voit käyttää toki vaikka vihreitäkin, jos haluat. Mä pistän 3 tommoista isoa teelusikkaa. Vähän öljyä sinne. Sekoitellaan tää kurrytahnaa siihen öljyyn. Sitten vaan koko hässäkkä sekasi. Hyvät tuoksut tulee taas. Kalaliemi. Sekoitellaan vähän. Ai että, hyvät tämmöiset aasialaiset vibat. Ja niin kuin näette, niin tää tarvii lisää nestettä. Eli heitään vettä perään. 1 laakerinlehti. Sitten aivan fantastinen aromintuoja, kaffir limenlehtiä. Nämä on tuoreena toki parempia, mutta kuivattuna menee täällä Suomessa hyvin. Ja nyt semmonen pieni virhe, minkä mä tein, niin mä heitin tän inkiväärin kokonaisena, kun mun piti raastaa se. Eli nyt mä kaivan tän täältä ulos ja raastetaan tää inkivääri tänne. Oho, no mihin helvettiin se nyt hävisi. Kannattaa raastaa se inkivääri vissiin ennen tätä liemeen heittoa, niin ei tarvi kalastella sitä täältä liemistä. Ja nyt mä en löydä sitä enää. Mä löysin mun inkivääri, se olikin tippunut tähän pöydälle. Sitten annetaan vaan pienellä tossa kiehua noin 10 minuuttia ja sen jälkeen lisätään kalat. No niin, sitten on mennyt noin 11 minuuttia ja nyt tsekataan, että onko meidän porkkanat kypsiä. Ne on hyvässä kypsyydessä. Perunat ihan kohta siellä. Se on merkki siitä, että voidaan heittää meidän kalat sisään. Nää ei kauaa tarvii. 2 pakettia kookoskermaa. Ja kannattaa käyttää nimenomaan kookoskermaa eikä kookosmaitoa. Tässä on paljon tämmönen kermasempi koostumus, niin kuin nimikin ehkä antaa ymmärtää. Sitten annetaan pieni sekoitus. Todella hyvät tuoksut. Ai että. Nyt tässä kohtaa kannattaa maistaa, onko suolalevelit ok. Todella hyvät. Kuitenkin sinne kurrytahnassa on aika paljon suolaa, jotenka se auttaa. Ja sitten lisättiin suolaa sinne ihan alkuun, niin sekin auttaa. Nyt mä tykkään, että tässä on myös pieni makeus, eli pikkasen jotain tummaa sokeria tonne. Sitten maistetaan. Voin kertoa, että nyt tulee hyvää keittoa. Ja nyt tää seuraava steppi on vähän hifistelyä, mutta miksipä se ei tehtäisi sitä. Eli mulla on tämmösiä jättikatkarapuja, jotka on näköjään jo kuorittu. Ja näistä on suurimmaksi osaksi otettu myös toi paska tuolta sisältä, mutta siellä on pikkasen jäljellä, niin putsataan nää vielä tästä. Tää on helppoa, eli tosta vaan veitsellä läpi. Ja sit sä huomaat, että tuolla on vähän tollaista jotain tummaa, niin raavi se pois. Tosta noin. Ja viimeinen vielä tosta. Noin, nyt ne on kaikki puhtaita. Kalakeitto on valmis. Voidaan pistää kansi päälle ja tuohon toiselle liedelle. Ja nyt tähän toiselle liedelle sitten ihan normaali paistinpannu. Sinne lämpenee hyvä kerros jotain vaikka rypsiöljyä. Tää nyt tulee olemaan vähän tämmönen sovellettu tempura, mutta mennään tällä. Eli tonne vaan vähän sen ihan perus vehnäjauhoa. Tänne rikotaan kananmuna. Sinne ihan vähän kylmää vettä perään. Sitten heitetään ne tänne jauhojen sekaan. Sekoitus. Tonne vähän mukaan suolaa. Sinne vaan meidän katkaravut.
toiseen astiaan pankojauhoja, sitten ensin dippaillaan ne täällä, sitten pankojauhoihin, sitten vaan kuumaan öljyyn paistumaan hetkeksi, molemmin puoli. Noin 1,5 minuuttia ja sitten kääntö, mukava väri toisella puolella. Ehkä semmonen minuutti ja sitten on valmista. Minuutti mennyt, lämpö pois ja sit vaan astiaan. On rapeet. Sit tosta ihan vähän suolaa päälle. Mahtavaa. Mä siivoan pöydän, laitan keiton valmiiksi ja sen jälkeen maistellaan. Sieltä keitto pöydälle. Oi että, näyttää hyvältä ja tuoksuu hyvältä. Todella tämmönen kermanen, fantastisen näköinen. Pistään kulhoon. Noin. Sitten tosta yksi tämmönen key lime puoliksi. Voidaan heittää koristeeksi tonne. Sitten tosta vähän rapeutta. Ja nyt jos se olisi thai basilikaa, niin se olisi oikein mahtava, mutta mulla on normi basilikaa, niin mä heitän sen tohon vaan koristeeksi. Kattokaa tätä. Ja siinä se on. Jumalauta, mitkä tuoksut tässä. Näyttää tosi hyvälle myös. Mä oon aika varma, että tää on todella hyvää, mutta kuinka hyvää se selviää nyt. Lähdetään tästä meidän niin sanotusta tempurasta. Tää nyt ei ole mikään aito tempura, mutta... Oh yeah. Vahvasti suosittelemaan hakemaan jättikatkarapuja kaupasta. Niitä monesti myydään tämmöisissä pusseissa, pakasteissa. Ja tääkin oli 0,5 kiloa. Okei, se kilohinta menee ehkä sinne jonnekin 30, mutta monesti sä et edes tarvii montaa. Otat vaan pakkasta mitä tarvit, sulatat, teet ja sit sulla on aina herkkua tarjolla. Mut nyt mennään tähän itse liemeen. Oh. Tästä tulee ihan aikana semmoset vähän tomjam vibat, jossa on kookoskermaa. Todella hyvää kermasta. Otetaan tuosta vähän ahventa. Tää on ihan mahdotonta. Mahdottoman hyvää keittoa. Kermanen, vähän suolainen, ihan pikkasen makee. Hyvä kala, kasvikset. Sitten vielä tää jättikatkarapu antamassa rapeutta. Aivan mahtava keitto. Nyt totta kai perus suomalainen lohikeitto. Todella hyvää. Mutta nyt jos sä haluat pikkasen twistiä arkeen tai viikonloppuun, niin koetapas Aasia-twistiä. Ja mitä sun lopulta pitää tehdä, niin ei sun tarvitse tehdä mitään muuta kuin korvata se kuohukerma kookoskermalla ja lisätä vähän kurrytahnaa mukaan, niin sulla on aivan eri makuinen, todella maittava keittoateria käsillä. Ja tosiaan niin kuin sanoin alkuun, käytä ihan mitä vaan prodee, ei tarvi olla kalaa. Resepti löytyy tosta alta ja ei muuta kuin kokkailemaan. Mut joo. Tämä oli tämmönen jakso, oli erittäin miellyttävä jakso, helppo tehdä, halvat raaka-aineet, paitsi nyt nämä sitten nämä jättikatkaravut, mutta ne voi jättää pois. Tämä oli aivan ehdottomasti 19/5. Adios.